matka lähtöryhmällä verisille 2100 metriä on käsiohjelman mukainen. Lopp 5-65 spelit se fjärde avdeling trojka loppete tjörs programmeilitte. Lähtö on liikkeelle starttiin omat karrun 100 metriä. Lähtö hyväksytään muista jää jo lähdössä paljon 12 Ravi de France. Yksi Classic Saint päättää lähdön suursuosikki pitää sisäradalta johtopaikan. 4 Cambrinus de Cato havittelee paikkaa sen takana ja pääsee sinne. Ulkoa kiertää 3 Night Bird, korjaan numero 6 Cold History. Se kiertää toisen radan letkan vetäjäksi. Sen taakse toiseen ulos 5 Jahuhos, 3 ulkona 3 Night Bird, 3 eteenpäin 7 Jolador. Kolmannessa sisällä on 2 Star of Fortune, 9 Las Indus, 4 sisällä takasuoraan mennään ja suosingin tahtiin numero 1 Classic Saint Pat avaa puolikkaan 12.0. Puolitoista kerrostaan matkaa maaliin, 5. länsä 4.65 kohteessa troikka lähdössä. 7 Jolador on kiertänyt toisen radan letkan vetäjäksi, 6 Cold History saa paikan toisesta ulkona, 3 ulkona 5 Yahoo Hoss, 4 ulkona 3 Night Bird. 5. ulkona 11 Alex von Benz. Ollaan kaartumassa hetken kuluttua etusuoralle. Johtavaa seuraa numero 4, Cambrinus de Cato. 3 sisällä 2, Star of Fortune. Ja etusuoraan tullaan ja rintarinnan 1 Classic Saint päätä 7, Jolador. Ja tälle 2 kolle 1000 metriä 14.0. 15.5 oli toinen puolikas, mutta kova väliaika. Lähdetään viimeiselle kierrokselle. Toista rataa 5. 11 Alex von Benz ja 6. 10 Max Moonlight. Muista jäänyt jo 12 Ravi de France, vielä enemmän 8 Jisoo Boko ja väsyy pahoin 9 Las Indus. 800 metriä runsaat on matkaa maaliin ja koko matkan on johtanut 1 Classic Saint Pat ja 7 Jolador kiersi toisessa karteessa sen rinnalle. 5 Yahoo Hoss iskee 3. ulkoa kirjaa, kun 700 metriä matkaa maaliin. Sisäkirissä peränsä numero 3 Night Bird ja tämän kantaa 11 Alex von Benz. 1 Classic Saint Pat jatkaa kärkipaikalle ja 3. puolikas sen nimiin aikaan 15.5. Hyvää vauhtia on pidetty 5. länsöreillessä 65 kohteessa. Lähdetään viimeiselle 500 metrille 4 Cambrinus de Cato on johtama takana. 2 Star of Fortune. 3. sisällä. 3. jatkaa edelleen 5 Yahoo Hoss. Tätä kiertää 4. vahvassa kirissä oleva 11 Alex von Benz. Toiselta väsyy 7 Jolador. Näin sisältä saa kiritilaa 4 Cambrinus de Cato laukalla numero 5 Yahoo Hoss ulkoradoille. 1 Classic Saint Pat jatkaa kärjessä, 4 Cambrinus de Cato tulee rinnalla ja 3. tämä kaksikorinnalla 11 Alex von Benz ja tämä kolmikko ratkaisee lähdön voiton. 1 Classic Saint Pat johtaa edelleen, 4 Cambrinus de Cato on saanut namujuoksua ja kiri loppusuoralla ykköseksi yllätystä 65 pelin. 1 Classic Saint Pat kakkosena sisältä puikkaa 2 Star of Fortune, 3. 4 Cambrinus de Cato. Päätöspuolikas aikaan 13.5. Lähtö 6 Vantaan Energian voimaliiga 4 kilometriä. Esittelyn aikaa 8 minuuttia. Defilering om 8 minuuttia. Lähdön 5 voittajaksi vahvistetaan numero 4, Cambrinus de Cato, voittotulos 14.4. Siinä nähtiin kyllä vauhtia, lähestulkoon kesä tuli mieleen. Mites Teivasen Antti, sinä mietiskelit siinä johtavan takana, kun kuuntelit väliaikoja? No se oli paras mahdollinen paikka tosiaan, että kun päästiin sinne ja suursuosikki siinä, niin se oli hyvä paikka ajaa siellä. Tämä ei ollut ihan ensimmäinen kosketuksesi tähän ruunaan. Millaisesta hevosesta on kysymys?
No ihan hyvä, että silloin eka kerran kun ajoin tällä, niin silloin jäätiin kanssa johtavan taakse kiinni ja Torvisenhan noste voittikin seuraavan lähdön. Ja kyllä hevonen tuntui, että on vaan mennyt nyt eteenpäin ja tänäänkin niin se tuli ihan iloisesti sitten tuossa suosikista ohi lopussa. Tätä hevosta ei ainakaan tämä talvintulo näyttänyt haittaa, vaan miten kokonaisuudessa luonnehtisit olosuhteita tässä, kun puolivälissä raveja mennään Aaton kunniaksi? Huippuolosuhteet on hyvä talvirata, eikä tämä ole niin kuin muuttunut miksikään tässä, vaikka vähän hokit on hakannut tuota, mutta tosi hyvä lennokas rata. Siinä kelpaa päästellä varsinkin voittaa. Onnittelut. Joo, kiitos näin.